Oikein hyvää päivää teille, arvoisat television katsojat. Olen äärettömän iloinen siitä, että saan tänään jakaa teidän kanssanne jotain yhteisestä suuresta aarteistamme kristinuskosta. Meidän kristittyjen tulisi olla äärettömän kiitollisia Jumalalle ja todella iloisia siitä, että olemme saaneet syntyä maahan, jossa kristinusko vallitsee, missä lähellämme on kirkkoja, joihin kuka tahansa voi piipahtaa sisälle kuuntelemaan evankeliumin suurta sanomaa. Koska sinä olet siis syntynyt kristityssä maassa, täällä Venäjällä, sinusta on tullut kristitty. Jos sinä olisit syntynyt jossakin muualla, esimerkiksi Lähi-idässä, sinä varmaan olisit muslimi. Tai Intiassa syntyneenä sinusta olisi tullut hindu. Tai Japanissa syntyneenä shintolainen tai buddhalainen. Kun tämän toteamme, on tietysti pakko kysyä, onko meidän uskomme siis kiinni siitä, missä me olemme syntyneet? Vai voimmeko me todella etsiä ja pohtia, mikä uskonto on paras ja valita sitten uskomme sen mukaan? Olet ehkä kuullut jonkun sanovan, että kaikki maailman uskonnot ovat itse asiassa ihan samaa. Että ne viittovat tietä saman Jumalan luokse, vaikka kuljettavatkin meitä ihmisiä vähän erilaisia polkuja ja erilaisia uskonnollisia riittejä myöten. Joskus sanotaan tämä asia lyhyemmin, kaikki polut vievät Jumalan luo. Minulla on tässä kuva pienestä vuoresta. Kun katsomme, siellä on useampia polkuja. Kaikki ne eri puolilta vuoren rinteitä johdattavat kulkijaa ylöspäin. Onko siis totta, että on aivan sama, oletko buddhalainen, hindu vai kristitty, että sinä lopulta päädyt saman vuoren juurelle taivaallisen Jumalamme luokse? Se, joka näin väittää, ei itse asiassa tunne uskontoja. Maailman uskonnot ovat, kun niitä keskenään vertailee, radikaalin erilaisia. Niissähän joissakin sanotaan, että ei ole edes Jumalaa olemassa. Miten sitten kaikki uskonnot voisivat olla yhtä? Kun buddhalainen ei usko persoonalliseen Jumalaan, joko hän on oikeassa, tai oikeassa on sitten kristitty, joka sanoo, yksi persoonallinen Jumala on olemassa. Näin yksinkertaisella tavalla me voimme rationaalisesti vertailla uskontoja keskenään ja tajuamme, että kaikissa uskonnoissa ei voi löytyä todellista totuutta. Mielestäni toinen kuva kuvaa paljon paremmin maailman eri uskontoja ja niiden keskinäistä suhdetta. Tämä on kuva eräästä puutarhasta. Siinä on rakennettu pensasaitoja ja nuo aidat muodostavat eräänlaisen labyrintin, sokkelikon, jonne voi hyvin helposti eksyä. Jos olet käynyt lastasi kanssa huvipuistoissa, olet ehkä siellä löytänyt sellaisen sokkelitalon, johon mennään yhdestä ovesta ja sitten yritetään päästä toisesta ovesta ulos. Mutta niitä käytäviä ja seinään päättyviä polkuja on siellä liian paljon, että monta kertaa lapset etsivät ulospääsyä kyynelten kanssa. Minä luulen, että tämä kuva maailman uskontoja. Ja kristittyinä me olemme varmoja siitä, että tästä elämän ja uskontojen moninaisuudesta, labyrintistä, johtaa vapauteen ainoastaan yksi tie. Se tie, jonka meidän vapahtajamme Jeesus Kristus omilleen osoitti, kun hän sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Jumala itse asiassa kehoittaa meitä kaikkia pohtimaan ja miettimään. Etsikää, niin te löydätte. Jo vanhassa testamentissa Jumala kehottaa meitä älyllisestikin miettimään hengellisiä asioita. Jeremian kirjassa Jumala sanoo näin, te etsitte minua, ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestänne. Ja niin minä annan teidän löytää itsenne, sanoo Herra. Vapahtajammekaan ei vaatinut keneltäkään niin sanottua sokeaa uskoa. Itse asiassa, vaikka on hyvä, että olemme saaneet jotkut meistä kasvaa uskovassa kodissa, siitä huolimatta Jumala haluaisi, että me henkilökohtaisesti etsimme häntä ja itse vakuutumme siitä, että Raamatun Jumala elää, ja me haluamme koko sydämisesti uskoa Raamatun Jumalaan ja vapahtajamme Jeesukseen. Siksi Jeesus sanoo niin usein, anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan.
sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Meidän Herramme kehottaa siis meitä etsimään totuutta myöskin hengellisistä asioista. Ja jos sinä vielä epäilet, sinulla on mahdollisuus etsiä. Ja Jumala johdattaa sinua eteenpäin ja antaa sinullekin vakuuden siitä, että hienoimpia asioita, mitä me voimme löytää, on henkilökohtainen usko elävään Jumalaan. Kristinuskon merkityksen ovat tunnustaneet myöskin kristinuskon ulkopuolella elävät. Vuosia sitten matkailijaryhmä oli jostakin Euroopassa vierailulla Kiinassa. Ja heillä oli mahdollisuus myöskin vierailla erässä yliopistossa kuuntelemassa sikäläistä tutkijaa ja opettajaa. Ja tuo kiinalainen sanoi, että he ovat Kiinassa vuosien ajan pohtineet, mikä on syy siihen, että niin sanotuissa länsimaissa elintaso on niin paljon korkeampi kuin esimerkiksi Kauko-idässä tai Afrikassa. Ja hän sanoi, että ensin he ajattelivat, että syy voi olla siinä, että länsimaiden armeijat ovat olleet aina niin paljon parempia muiden maiden armeijoja. Mutta he olivat aika pian hyljänneet tuon vaihtoehdon. Sitten he olivat vähän aikaa miettineet, että ehkä länsimaiden hyvinvoinnille ja paremmalle elintasolle on syynä se, että siellä on parempi poliittinen järjestelmä, siis demokratia, tai ehkä vapaa talousjärjestelmä. Mutta kun he olivat tutkineet, he eivät löytäneet syytä tästäkään. Ja sitten tuo luonnoitsija oli sanonut, nyt me tiedämme, mikä on syy siihen, että länsimaissa elintaso on korkeampi. Ja hän sanoi, me tiedämme, emmekä enää epäile, se täytyy olla teidän uskossanne, kristinuskossa. Se on luonut kaikkialla länsimailla sellaisen moraalisen perustan, jolta on voinut hyvää ponnistaa eteenpäin. Ja kristinuskon muodostama elämän asenne on auttanut ihmisiä elämään ja kehittämään eri muotoja. Ja näin teidän keskellänne elämä on kehittynyt niin monilla eri sektoreilla paremmaksi kuin muualla. Kun he kuuntelivat tuota kiinalaista tutkijaa, he samalla vakuuttuivat, että todella uskontoja voi tällä tavalla älyllisestikin vertailla. Me tiedämme, että muiden uskontojen pyhät kirjat ovat täynnä jumalaistaruja, eli myyttejä. Nehän ovat itse asiassa vain kuvitelmia ja uskomuksia. Myyttejä ei edä koskaan perustellakaan älyllisillä perusteilla. Mutta evankeliumin kertomukset, joista pappimme meille kirkoissa saarnaavat, eivät ole myyttejä. Ne ovat historiaa. Ja me voimme todistaa sen arkeologian keinoin melkein jokaisen Uuden testamentin kertomuksen. Otan muutaman esimerkin. Johannes kertoo evankeliumissaan, miten Jeesus kulki Jerusalemista maan pohjoisosaan Galileaan. He olivat väsyneitä, he tulivat Samarian kaupunkiin. Ja Jeesus sanoi, että hän jää tänne kaupungin ulkopuolella olevalle kaivolle lepäämään. Menkää te opetuslapset hankkimaan kaupungista leipää. Ja näin tapahtui. Ja kun Jeesus oli siellä kaivolla, jota jo vanha testamentti kutsuu Jaakobin kaivoksi, sinne tuli keskellä päivää tällainen nainen ammentamaan vettä. Se on yksi Uuden testamentin kauneimmista kertomuksista. Tiedättekö, tämä kaivo on edelleen olemassa. Olen itsekin käynyt siellä, nähnyt miten syvä vanha kaivo se on. Tällaisia pieniä historiallisia todisteita me voimme löytää sadottain ja taas sadottain. Ja jos palaamme sinne Jerusalemiin, Raamattu kertoo, että Jeesuksen aikana lähellä temppeliä oli Betesda-niminen pieni allas. Ja altaan reunalla oli pylväskäytävä ja siellä sairaat yrittivät odottaa, että pääsisivät veteen silloin, kun sinne on tullut hyviä, rikkipitoisia, uusia vesilähteitä. Raamattu kertoo, että Jeesuskin kävi siellä ja hän paransi yhden halvaantuneen. Tämän Betesdan lähteen arkeologit ovat kaivaneet esille Jerusalemin raunioista. Ja on havaittu, että se on rakennusteknisesti juuri sellainen niin kuin Uusi testamentti kertoo. Eli sieltä on löydetty noita pylväskäytäviä. Meidän Uuden testamentin kertomukset nojaavat siis vankkaan historialliseen totuuteen. Ne eivät ole myyttejä. Ja tästä meidän kristittyjen pitäisi olla vakuuttuneita ja olla Jumalalle kiitollisia, että me saamme uskoa tällaiseen Jumalaan, joka antaa myöskin ymmärrystä meidän järjellemme. Otan vielä yhden tällaisen esimerkin. Me muistamme, miten Pontius Pilatus tuomitsi Jeesusta. Ja siellä oli sitten mukana myöskin näitä
roomalaisia sotilaita. Johannes mainitsee, että kun Pilatus siinä tutki, onko Jeesus syyllinen vai ei, roomalaiset sotilaat pelasivat niin sanottua kuningaspeliä. Se on eräänlainen noppapeli. Ja tuntuu aika ihmeelliseltä, että kun arkeologit kaivoivat esiin tuon kiveyksen, millä Jeesus seisoi, kun häntä tuomittiin, sieltä erästä kivestä löydettiin kaiverrettuna tällainen noppapeli, kuningaspeli. Rakkaat katselijat, ainoastaan meidän Raamatustamme löytyy tapahtumia, joita tällä tavalla me voimme osoittaa historiallisiksi. Ja siksi saamme olla äärettömän kiitollisia siitä, että saamme olla kristittyjä. Kerran eräs iso isä päätti viedä kaikki vunukkansa huvipuistoon. Niitä oli kaiken kaikkiaan 3 iloista poikaa. Ja siellä portilla iso isä osti ison nipun semmoisia pääsylippuja. Ja sitten pojat menivät aina jonottamaan niihin laitteisiin. Ja kun isä ei halunnut, että niitä lippuja joutuu hukkaan, hän meni aina lipun tarkastajan viereen. Ja kun pojat tulivat jonossa hänen eteensä, hän ojensi aina sitten lastenlapselleen lipun tuohon tiettyyn laitteeseen. Isoisä oli taas kerran lipun tarkastajan vieressä ja sieltä ne pojat tulivat vuorollaan jonossa. Ja hän antoi ensimmäisen lipun, toisen lipun, kolmannen lipun, 4. lipun. Sitten hän ihmetteli, heti sen jälkeen ojentautui 5. käsi. Isä melkein antoi tuolle tuntemattomalle pojalle myöskin lipun, mutta ennätti vetäistä sen pois. Ja mitä hän sitten kuuli? Se hänen vanhin lastenlapsensa, joka oli jo menossa sinne laitteeseen, huuti sieltä, hei iso isä, anna hänellekin lippu. Hän on minun ystäväni ja minä lupasin, että sinä annat hänellekin lipun. Ja isoisä antoi tuolle vähän tuntemattomallekin pojalle, mutta hänen vunukkansa ystävälle lipun. Kun kuulin tästä isoisestä ja tästä tapahtumasta, jotenkin siinä oli minun mielestäni koko kristillinen sanoma. Jeesus menettelee juuri tällä tavalla, niin kuin tuo yksi vanhin vunukka. Kun me tulemme lipun tarkastajalle, eli taivaan portille, Jeesus kuiskaa taivaan isälle, isä, anna hänenkin tulla. Hän on minun kaverini. Sitähän kristittynä oleminen tarkoittaa, että me haluamme olla Jeesuksen ystäviä.